Kurssi kohti keisarin kelkkaa. Hetki! Hoida tämän yhden hävittäjän tästä ensin. Komentaja, kyseessä on keisarillinen hätäkutsu. Lähdemme välittömästi. Se on se juuri nyt tähtäimessä. Tämä hoituu hetkessä. En tiedä, mikä teillä on käytäntö apinoiden planeetalla, mutta P-liitossa totellaan ylempää upseeria. Ja nyt riitti se häiritseminen, magneettiaivo. Was ist los da? Toisin kuin ehkä kuvittelitte, videoiden kaukosäätimen stop-näppäin ei vaikuta toimintaan. Ja nyt toivottavasti voimme lähteä keisarin avuksi.